Joka itsenäisyyspäivä me muistellaan ja kunnioitetaan meidän sankareita, veteraaneja, Lottia, koko sitä valtavaa porukkaa kotirintamalla. Mutta historian kirjoissa, siellä rivien välissä, on toinenkin tarina. Tarina sellaisesta hiljaisesta sankarista, joka oli, ja tämä on ihan kirjaimellistä, Suomen selviytymisen moottori. Eli nyt selvitetään vastausta just tähän kysymykseen, kun ihan kaikki oli pelissä. Mikä oli se salainen ase, joka piti Suomen pystyssä ja liikkeessä? Ja uskokaa tai älkää, se vastaus on paljon lähempänä ja ehkä vähän yllättävämpi kuin voisi kuvitella. Aivan oikein, Suomen hevonen. Se ei todellakaan ollut mikään pelkkä työjuhta tai apulainen pellolla. Ei, se oli elävä, ihan strateginen resurssi. Se oli se voimanlähde, jonka varassa lepäsi ensin koko Suomen puolustus ja sitten sodan jälkeen koko maan jälleenrakennus. No niin, aloitetaan ihan alusta. Mikä ihme siis teki juuri Suomen hevosesta niin poikkeuksellisen? No, se vastaus löytyy syvältä sen rodun ihan omasta ainutlaatuisesta biologiasta ja historiasta. Ja tässä piileekin yksi Suomen hevosen nerokkaimmista puolista. Siinä missä muualla jalostettiin erikseen raskaita työhevosia voimaa varten ja sit kevyitä nopeita ratsuja, niin Suomessa luotiin täydellinen yleishevonen. Se oli saman aikaan uskomattoman sitkeä vetojuhta, mutta myös tarpeeksi nopea ja ketterä. Ja tämä monikäyttöisyys, se oli ihan strateginen lottovoitto. Ajatelkaa, samasta hevoskannasta saatiin sekä raskaat tykkien vetäjät että ne ketterät huoltohevoset. Ja siis sen sopeutuminen meidän pohjoisiin oloihin on jotain ihan käsittämätöntä. Kun jotkut hienommat ulkomaiset rodut olisi paleltunut pystyyn tai nääntynyt nälkään, Suomen hevonen vaan porskutti eteenpäin. Se oli, kuten sanottu, täydellinen biologinen moottori. Se kävi tarvittaessa vaikka puiden kuorella ja tuotti omaa lämpöään jopa paikallaan seistessään. Mutta vasta tositilanteessa, siellä sodan melskeessä, tämän superhevosen todellinen arvo todella mitattiin. Nyt mennäänkin tarinan ytimeen, mikä oli Suomen hevosen rooli Suomen kohtalon hetkillä. Tästä nähdään hyvin, miten Suomi todella oppi virheistään. Sisällissodan kaos ja ne ihan mielivaltaiset pakkootot opetti karvaasti, että tarvitaan kunnon järjestelmä, ja sellainen luotiin. Jo vuonna 1922 säädettiin laki, joka teki hevosten ottamisesta armeijan käyttöön tehokasta ja systemaattista. Ja kun talvisodan hälytys sitten tuli, tämä systeemi toimi, ja se toimi uskomattoman hyvin. Hevoset olivat rintamalla parissa päivässä. Ja juuri tässä se ero sitten nähtiin. Ihan konkreettisesti. Ajatelkaa vaikka talvisodan legendaarisia taisteluita, kuten Raatteen tietä. Neuvostoliiton modernit panssarivaunut ja kuorma-autot, ne hyytyvät metallikasoiksi sinne hankeen ja paukkupakkasiin. Mutta samaan aikaan Suomen oma biologinen moottori, hevonen, se vain liikkui. Hiljaa ja tehokkaasti metsien suojassa, kuljettaen kaikkea ammuksista haavoittuneisiin. Tämä sitaatti, joka on suoraan vanhasta koulutusoppaasta, kertoo aika paljon siitä, miten tarkasti kaikkeen valmistauduttiin. Uhka ilmasta otettiin todella vakavasti. Niin vakavasti, että hevosille jopa testattiin omia lumipukuja. Ja jokainen hevosmies tiesi, että hyvä naamioituminen saattoi olla se, mikä erotti elämän kuolemasta. Mutta hinta oli aivan hirvittävä. Vuosi 1199 ja 1945 välillä rintamalle menetettiin 22 200 hevosta. Ajatelkaa sitä lukua. 22 200. Se on ihan käsittämätön määrä. Valtava isku koko maan hevoskantaan. Pysähdytään hetkeksi tämän luvun äärelle. Se ei ole pelkkä tilasto. Se on tarina 22 000 uhrauksesta. Ja Helvi Hämäläisen sanat, ne antaa tälle karulle numerolle sielun. Tämä runo ei kuvaa pelkästään kuolemaa, se sitoo sen hevosen osaksi sitä samaa suomalaista maisemaa ja elämää, jonka sota repi rikki. Se on todella voimakas muistutus siitä, että hevonen oli tässä kaikessa se viaton osapuoli, ihmisten sodassa. Mutta kun sota viimein loppui, hevosen työ, se ei suinkaan ollut ohi, ihan päinvastoin. Edessä oli ehkä sen koko historian suurin urakka, raunioituneen kansakunnan jälleenrakentaminen. Ja se urakka oli ihan monumentaalinen ja se koostui tavallaan 3 valtavasta osasta. Ensinnäkin Karjalan evakuointi, satojen tuhansien ihmisten ja heidän koko omaisuutensa siirtäminen. Sitten alkoi uusien niin sanottujen kylmien tilojen raivaus, jotta saatiin uutta asutusta. Ja kaiken tämän päälle tulivat vielä ne legendaariset savotat, joissa nimenomaan hevosvoimen hakattiin puuta sotakorvauksiin Neuvostoliitomme.
Ja tämä kaavio, se näyttää tämän koko tarinan uskomattoman kaaren. Eli jälleenrakennuksen huipulla vuonna 1950 Suomessa oli melkein 350 000 hevosta. Ja sitten pellolle tuli traktori. Vain 30 vuotta myöhemmin hevoskanta oli romahtanut yli 90%, vain 20 000 2000. Tämä ei ole pelkästään hevosen tarina, tämä on koko Suomen tarina. Ja tämä onkin se pointti, joka on syytä ymmärtää. Sama eläin, joka oli mahdollistanut Suomen puolustautumisen, maksoi nyt ihan kirjaimellisesti omalla työllään sotakorvaukset ja raivasi pellot uudelle sukupolvelle. Sen rooli ei ollut vaan tärkeä, se oli elintärkeä. Se oli ihan siellä kansakunnan olemassaolon ytimessä. Mutta vaikka traktori sitten syrjäytti hevosen pelloilta ja metsistä, niin tarina ei suinkaan päättynyt siihen. Sen rooli vain muuttui. Fyysisestä työstä tuli symbolinen arvo. Katsotaanpa seuraavaksi, miten tämä hiljainen sankari on ikuistettu meidän kaikkien muistiin. Joo, hevonen elää meidän kulttuurissa tosi monella tasolla. Se edustaa niitä ihanteita, joita me pidetään suomalaisina. Sitkeyttä, nöyryyttä, työteliäisyyttä. Sitten taas sotakirjallisuudessa siitä on tullut eräänlainen peili ihmisen julmuudelle, mykkätodistaja. Ja lopulta meillä on ne konkreettiset muistomerkit, kuten se ikoninen sotahevosen patsas Seinäjoella, joka valaa tämän kaiken kiitollisuuden ikuiseen pronssiin. Ja tämä on todella voimakas ajatus, kun sitä miettii. Koska eläin on täysin viaton, sillä ei ole mitään ideologiaa, niin sen kärsimys paljastaa sodan mielettömyyden jotenkin kaikkein puhtaimmillaan. Hevonen ei ole näissä tarinoissa todellakaan mikään pelkkä rekvisiitta, se on moraalinen mittari. Ja näin se ympyrä tavallaan sulkeutuu. Tänäkin päivänä, itsenäisyyspäivänä, monilla paikkakunnilla Suomen hevoset seisovat kunniavartiossa sankarihaudoilla. Se on hiljainen, mutta aivan äärimmäisen voimakas symbolinen ele. Se yhdistää sukupolvia ja se muistuttaa meitä siitä, että Suomen itsenäisyyttä ei puolustettu pelkällä teräksellä. Sitä puolustettiin myös elävien olentojen verellä ja uhrauksilla ja ennen kaikkea yhteistyöllä. Joten mä jätän teidät tämän ajatuksen kanssa. Suomen hevosen tarina kakottaa meidät kysymään, miten me oikeastaan määritellään sankaruus tai uhraus ja kuka ansaitsee paikkaansa kansakunnan muistissa. Koska loppujen lopuksi tämä ei ole vain tarina hevosesta, tämä on tarina meistä itsestämme.